Tänään mä kokeilen tällaista YouTube-ohjeella itse rakennettua hiekkapuhalluslaatikkoa. Nämäkin hiekkapuhalluskaapit maksaa kuitenkin jonkun verran kaupassa, ja taas sarjassa tein itse ja säästin. Tää on muovilaatikko, leikattu reijät, laitettu tommoset ilmanvaihtoventtiilin läpivien, että saa kädet sinne, ja sitten laitettu paineilmaletku tonne, tehty tähän pääsee ilmat pois, ja sitten suodatin, että ei karkaa toi puhallusaine, ja ohjeet löytyy tietysti tuolta YouTubesta, voin vaikka linkata ne. Ai niin, otetaan Sitten koitan tällaista palaa ensin tässä. Ei mikään pahasti. Vaihdoin kaapetta ja otin tämmösen toisen hiekkapuhaltimen, missä on leveämpi suutin. Tuossa oli aika pistemäinen, ja tällä leveämmällä suuttimella, niin sieltä tulee ihan ok jälkeen. Tää on mikään pro-kampeo, mutta harrastelijakäyttö. Oikein toimiva ratkaisu.